No moi! Mä ajattelin tehdä tällaisen videopostauksen nyt ekaa kertaa. Mulla on tässä kaikki ihania puteleita, mitä mä oon saanut testiin ja ajattelin esitellä teille tällä videolla nää. Eli tässä on ihan ekana tällainen spiruliina, hoitovoide. Ja tää on aivan sairaan ihana. Mä laitoin ekan kerran tätä eilen ja tää on tosi kosteuttava ja tekee ihon tosi pehmeäksi. Tähän kuuluu samaan sarjaan tällainen täsmätuote rypyille. En tiedä, oliko ihan omasta päästä vai missä, mutta kyllä tuntuu, että iho näytti sileämmältä seuraavana aamuna. Ihana tuote. Sitten seuraavaksi mä sain Bottega Verdeltä tällaisen lakritsinaamion ja sitä mä ajattelin testailla tänään illalla. Ja seuraava tuote on tällainen Bottega Verden myös viilentävä tällainen selluliittikeeli. Tätä on mulla joskus ennenkin ollut käytössä ja on tykännyt. On tosi kiva, toimii. Ja sitten on pakko esitellä tällainen huulipuna, mikä on 6. tätä samaa väriä, mitä mä oon ostanut. Tää on kyllä ihan loista huulipunaksi havaittu. Sitten kun löytää jonkun hyvän, niin silloin sitä tulee sitten ostettua. Mutta tällaiset videoterveiset nyt ja loistavaa viikonloppua teille. Moi!